No niin, terve taas. Reissussa ollaan taas ja tällä kertaa lähin tuolta Raja-Joosepista tänne UK-puiston itäosiin. En oo vuosikausiin täällä käynyt isommin, että sinänsä ihan kiva, vaikka nyt muistaakin suurin piirtein nämä maisemat täällä, niin käy vähän vilkaisemassa miltä näyttää. Ja lähin tuossa 3 varttia tunti sitten tuolta Joosepin sieltä tulliasemalta ja hiihtelin uraa pitkin tuohon Luton sillalle ja tulin tosin tuosta jään yli, kun siinä on niin hyvä kelkkapaana tulee, on niin talviset olosuhteet ollut kuitenkin vielä, niin siitä yli ja tähän nousin tähän törmälle vähän tauolle. Ja jatkan tätä rajavyöhykkeen reunassa menevää uraa nyt kunhan nyt jonnekin tänään pääsee, mietin sitten iltapäivän puolella, että mihin leiriydyn ja huomista varmaan kannattaa jatkaa edelleen tätä uraa pitkin etelään, kun luvattu aika lämmintä, että tässäkin nyt jo alkoi vähän tarttua pohjiin tuo lumi tuossa, että saattaa mennä aika hitaaksi tuo meno, mutta niin, katsellaanpa, että mihin tässä sitten päädytään, että tuommoinen viikon eväät mulla on taas mukana ja jossain, jos kelit on ok ja ukko pysyy kunnossa, niin jossain siellä Vongoivan seudulla tai jossakin kävisin niin kääntymässä ja sitten lähtisin palailemaan ja ehkä tuolta Muoravarakan suunnalta tai jostakin tulisin sitten tänne, mutta että tänne palataan sitten, mulla on auto siinä. Niin sitten niin mäpä tässä juopasen kupi kuumaa ja kerään hetken taas voimia ja lähden töpsyttelee eteenpäin. No niin. Alkas tämä ensimmäinen päivä olla pikkuhiljaa iltapuuhiavalle valmis. Oli kyllä raskas päivä. Niin pahasti tarttu lumisuksen pohjiin, että vaikka tuo ura oli ihan kivikovaa ja siitä oli vastikään ajanut muutama kelkka. Ja vähänkin kun tuli ylämäkeä, niin se alkoi heti tarttua semmoinen oikein tosi märkä suojalumi semmoiseksi paksuiksi paakuiksi sinne lumepohjaan. Ja ei siitä ollut sitten muuta vaihtoehtoa mäen jälkeen, kun ylämäki kun helpotti, niin piti ottaa sukset pois ja putsata ne ja yrittää taas vähän matkaa. Ja sitten kun sitä mäkeä alkoi tulee ylämäkeä siinä sitä kiertämäpäiden kurua ja sitä satulaa kohti alkoi tulee niin yhtä mittaa, niin sitten otin sukset pois ja pistin ne ahkion päälle ja kävelin ylös 2-3 kilometriä ja se oli aika raskasta hommaa, että suksella kuitenkin kun se vähän liukuu edes pikkusen, niin ihan hyvä pito tuossa on pitokarvan kanssa, niin kyllä sillä pääsee helpommin. Ja pääsin sinne ylös sitten, niin siinä sitten laitoin sukset takaisin alas ja sujuttelin alamäkeä tuon aika pitkän pätkän siinä sai tulla. Ei se nyt mikään hirmuinen mäki ollut, mutta tulin kuitenkin. Siinä se ei tarttunut sitten, kun koko aika pysyi liikkeessä. Niin tulin tähän Ahmaojalle ja no tuossa heti ensimmäiset pikkuvastaset, niin sehän teki sen taas ja ei päässyt mihinkään. Mutta tässä oli tämmönen mukava tasainen männikkö tässä uran länsipuolella. Tuossa on Kiertämäjärven autiotupa tuolla muutaman kilometrin päässä tuolla, mutta en mä sinne halua mennä. Ei muuta kuin tässä männikössä ja yö ja huomenna jatketaan taistelua tuonne etelän suuntaan. Että tässä yrittää varmaan aamusta päästä mahdollisimman aikaisin liikkeelle. Että oli siis kohtalainen keli, edes pari tuntia pääsis jos tuonne Anterjoelle pääsis, niin se olisi jo ihan hyvä. Joo, keli oli tosiaan tänään harmaa, lämmin. Ja iltapäivästä alkoi pikkuinen lumisade ja nyt se yltyy, voi sanoa, että räntäsade, siellä on 3-4 astetta lämmintä, että teltta on ihan niinku vettä satais, kun mulla on keitin tuossa päällä ja lämmittää vähän ulkotelttaakin. Niin
Se on ihan likomärkä. Että saa nähdä sitten minkälainen on huominen homma, mutta on huominen mikä tahansa, niin ylihuomenna pitäisi olla jo pakkaspäivä. Että ei muuta kuin sinne asti, kun sinnitellään jotenkin, niin sitten saadaan nauttia varmaan loppureissu ihan talvisista säistä. Että toivottavasti nyt ei ihan älyttömästi tule uutta lunta kautta räntää, niin päästäisiin huomenna edes johonkin. Huomenta. Kello on 8 ja teltta on kohta tyhjä tavaroista. On tää aina vähän ankea homma aamusi. Kauhealla vaivalla rakennettua leiriä alkaa purkaa. Varsinkin näin aikaisin, mutta ajattelin, että yritän olla tänään ajoissa liikkeellä. Että tosiaan niin kuin illalla sanoin, että jos pikkusen rapsakkaa keli tuossa aamusta vähän matkaa, niin pääsis edes johonkin ennen kuin alkaa tarttua ynnä muuta. Joo, tosiaan niin tänään jatkaa etelään uraa pitkin kohti Anteria ja katon illalla mihin sitä pääsee. Yö meni ihan hyvin, illalla vähän sateeli vielä, mutta se loppui ja sitten ihan siinä nollan pinnassa ollut kautta ihan ministi pakkasta, että vähän on niinku korppua tuo kävelty lumeen pinta, että tällä hetkellä varmaan ihan hyvä hiihtää. Että kunhan tästä nyt jossain vaiheessa saa tän teltan kasaan ja kaikki ahkiot pakattua ja muuta, tai ahki on pakattua ja sukset kohti etelään, niin sinnepä sitten. Ei muuta kuin kosteet, hiihtokengät jalkaa ja asennetta peliin, niin eiköhän tässä selvitä taas kerran. Näin hyvin jos luistaisi aina, niin olisihan tää juhla. Morostua tässä noustaa. Tähän mennessä on tosi hyvä hiihtokeli kyllä, ei mitään ongelmaa. Onneksi ei tullut eilen uutta lunta, että se mitä sato oli vettä. Se vielä pikkusen matkaa noustaa, sitten lasketaan tonne Anterin suuntaan. No niin, teltta on saatu pystyyn. Nousin tuosta Anterijoelta pikkusen tänne, tai menin sen yli, tulin tänne eteläpuolelle ja nousin ihan vähän sen pois tuossa. Ja niin aika hyvissä ajoin yhden maisaloin pystyttää jo telttaa, mutta 15 kilsaa tuli kuitenkin, että justi alkoi keli huononen ratkaisevasti, kun päätin, että tässä on ihan hyvä paikka. Että päivän tavoite on saavutettu ja aurinko paistaa ja niin tässä on nyt aikaa iltapäivän nautiskella ja levähellä, aurinko lämmittää mukavasti telttaa. Niin Ulkona alkoi oikein kunnon iltapäiväpuhurit. Puut heiluu ja telttakin heiluu aina välillä ihan reilusti. Onneksi me nyt vähän ollaan kuitenkin suojassa. Ja aika hyvin kiinnitin teltan, vaikka iltapäivällä olikin aika rauhallista. Mulla on tässä nämä alkuillan hommat menossa, eli näähän on näitä veensulatushommia yömmässä. Sitten aletaan tekemään ruokaa, kun saadaan vesihommat sille mallille. Tuo pensakeiti on sen verran raju, että jos kattilassa on pelkkää lunta, niin se saattaa se pohja palaa sieltä kattilasta. Siksi on hyvä aina, ja jos ei ole vettä, niin sitten pistää ihan pikkusen kattilan pohjalle vettä ja sitten sitä varovasti ensin sulattaa vedeksi ja sitten alkaa lisäilee. Ja mitäs muuta täällä minun yksiössä? Tää on 3,2 neliöä. Tuolla on kuivatusorsi. Siellä on hanskat ja monot ynnä muut. Keittiön te näittekin jo äsken. Tuolla on sitten ruokavarasto ynnä muu varasto. Tässä on minun peti. Ja
Sitten meillä on lämpömittarikinhan täällä on, no näyttää vähän reilua 10 asti. Sitten on tämä backstake, minne minä olen nakkonut nyt makuupussin ja siellä on toinenkin makkari jossakin ja päiväreppu ja semmoista. No nyt sillä ulkona alkoi sitten satamaan vettä. Johan tuosta auringonpaisteesta muutama tunti nautittiin. Mutta... No niin, se alkaisi tämä toinenkin päivä olla ehtoopuolella ja päivähän meni eilisiin odotuksiin nähden tosi hyvin, että keli oli ihan ok. Tämä keli oli itse asiassa tosi hyvä, oli lentokeli silloin aamulla. Ja ihan vasta tässä puolen päivän maissa, kun tulin tänne Anterijoelle, niin tässä alkoi sitten tarttua vähän pohjiin ja meni aikamoiseksi soseeksi se pinta, että se oli niin kuin tervassa hiihtänyt. Ei siinä mitään, päivän hiihtotavoite ja noin suurin piirtein tavoite, mihin asti pitäisi niin kuin leiriin päästä, niin se toteutui hienosti ja 3,5 tuntia 15 kilometriä, ihan hyvä vauhti. Ja löytyi tosi kiva leiripaikka ja päivä oli kiva ja se vähäinen vesisade, mikä tuossa ropsautti iltapäivästä ja tuulahteli, niin se rauhoittui nyt, että aurinko laski justiin tonne vähän pilvien taaksekin, mutta katsotaan, jos tulisi pakkasyö ja ei muuttuisi kauheasti, niin sehän saattaa olla aamulla tosi hyvä lähteä tuonne. Meinasin Anterijokea seurailla ainakin jonkun kilometrin tonne yläjuoksulle päin, eli tästä tonne länsi kautta etelään suuntaan. Siellä sitten päättää, että menkö jotakin kurua pitkin, yritänkö mennä isojen tuntureiden yli Vongoivan kammille esimerkiksi tai jotakin, mutta keli ratkaisee niin paljon, että jos on huono keli, niin ei sinne huvita lähteä seikkailemaan tuon pulkan kanssa, että mahdollisesti sitten pysyn tässä tällä puolella ja hiihtelen jonnekin ja laitan taas leiriä. Saatan sitten vaikka sen 4. päivän olla siinä samassa leirissä ja sieltä tehdä pitkän päivällenkin. Ihan repun kanssa vaan siellä tuntureilla, jos on sitä keliä, mutta näillä mennään sitten ja katsellaanpa huomenna, minkälainen päivä silloin on. Oi että. Hiihtelin tähän Anterin mukaan autiotuvalle. Pitään pikku paussia ja jatkan tästä sitten tonne jokea ylävirtaan. Kattelen sieltä sitten säiden ja fiiliksen mukaan sen seuraavan yön leiripaikan. Oli aika vaihteleva sää aamupäivästä. Välillä tuli lunta taivaan täydeltä, semmoista ryyniä ja välillä paistoi aurinko ja aika kova tuuli vähän väliä, että hetkittäin joku tyynempi kohta, mutta aika helppohan tuo reitti tähän oli. Meni siinä kuitenkin toista tuntia, reilu 5 kilometriä. Ja täällä on ihme kyllä ollut, eilen on lähtenyt yksi porukka ollut, että onhan se hiljentynyt selvästi maaliskuusta näiden korona-asioiden takia, mutta maaliskuun alussa on ollut ihan älyttömästi porukkaa, siis ihan kymmeniä päivässä tuntuu, että olisi ollut. Onneksi en ole ollut silloin täällä. Joo, ei mitään, tässä pikku evästelyt ja kohta jatkan matkaa. Että toivottavasti säännöt vähän tasaantuu sitten. Nyt on pikkusen turhan vaihtelevaa just tällä hetkellä. Lämmin meinaa tulla, puskee umpista, joka ei kyllä upota juuri ollenkaan. Kielitunturi ja Lokanaleen välissä olevan kuruun ja
Sillä päässä on sitten etelässä vielä Reututunturi, mutta ajattelin, että jos jonkun matkaa nousisi ja siellä näkyy se muutama semmonen jänkä tuolla kurun pohjalla, että jos niissä olisi leiriytymismahdollisuutta, niin menisi sinne, että olisi se mahtavaa yöpyä tunturin maisemissa. Onhan täällä alkaa olla aika nättiä. Varsinkin kun aurinko paistaa aina välillä. Ai että, puhelimet ei kuulu. Mikään muu täällä ei kuulu, eikä täällä ole muita ihmisiä. Radio sentään kuuluu. Lapin radio ja hyvää pääsiäistä lähetys. No niin, se olisi 3. reissupäivä illassa ja tänään oltiin sitten jo ihan tosi toimissa, ettei ollut pelkkää siirtymistä niin kuin 2 ensimmäistä päivää. Joo, aamu oli aika hidas, puuskittainen tuuli silloin aamulla, aika rajukin ja vähän luntakin tuiskutteli, niin siinä kuuntelin sitä ja sinnittelin makuupussissa sinne 9 asti. 9 asti aloin sitten pikkuhiljaa nousee ja ei ollut kiirettä, ajattelin, että pikkuhiljaa siinä valmistellaan ja niin kuunnellaan sitä säätä ja niin se sitten sen verran siinä alkoi asettumaan, että lähdön hetki koitti ja se oli siellä lähempänä puolta päivää. Niin sanottu viivelähtö, Ali Leinio, jos katsot tätä, niin vähän samantyyppinen kuin sulla on. Ali, mutta sulla on hyvät videot kuitenkin, hieno homma. Niin puolen päivän korvilla siitä pääsin liikkeelle ja sen kummemmin en ollut tarkkoja suunnitelmia vielä tehnyt, mutta ajattelin, että mäpä hiihtelen Anterin mukana autiotuvalle. En ole siellä käynyt 7 vuoteen varmaan. Hiihtelin siihen ja sen tunteroisen vähän toista ja nautin siinä vähän evästä ja kattelin vieraskirjat ja muut. Ja siitä sitten lähdin jatkaan tänne yläjuoksulle tätä Anterijokea ja siinä kun oli semmonen paikka, mistä pääsin, niin tulin yli sen ja sitten lähdin tänne Kuruun, mikä täältä laskee täältä etelästä pohjoiseen Anteriin laskee semmonen pikkupuro ja se on täällä Kielistunturin ja Lokanalen Muurivaaran välissä ja tuolla etelän suunnassa on sitten Reututunturi, aika massiivisen kokoisia tuntureita nyt ympärillä ja ihan kiva leiripaikka löytyi tästä vähän suojassa kuitenkin, mutta tunturit näkyy ja laitoin teiltä oikein kunnolla kiinni, että löin kaikki mahdolliset kiinnityspisteet ja lapioin vielä lunta lieppeitten päälle ja ajattelin olla tässä nyt 2 yötä, että huomenna käyn tuolla isoilla tuntureilla ilman ahkiota ja muuta niin pikkurepun kanssa vähän kiertelemässä ja kuvailemassa. Toki jos keli on huono, niin silloinhan sinne ei ole asiaa. Toivottavasti on hyvä, että niin, se olisi semmoinen kohokohta tälle reissulle. Ja sitten tosiaan sitä seuraavana päivänä sitten varmaan lähden tuonne Muoravarakan Laakson suuntaa hiihtelemään sitten 5. päivänä, niin vähän niin kuin kotia kohti, mutta se on sitten se. Joo, ruuat on syöty ja tiskit on tiskattu ja se olisi vähän niin kuin hampaanpesuja vaille nukkumaan meno tässä, että alkaa kaivaa taas niitä makuupusseja esille ja sillä lailla. Keli on tosiaan parantunut siitä, että nyt on ihan reilusti pakkasella ja tosi hyvä hankikanto ja sillä lailla, että hyvältä näyttää. Jatketaan huomenna. Hyvää pääsiäistä. Olisiko sitä pitkäperjantaita vähän huonomminkin viettää?
Reututunturin laella ollaan. Seison itse asiassa tämän kivikassan päällä, mikä täällä korkeimmalla kohdalla on. Se ei nyt ole niin paljon lunta, että se ei ole kovin korkea. Ihan vähän tuulee. Aurinko paistaa ja maisemat on ihan käsittämättömän upea. Tuolla takana, tuolla suunnassa on Sokostin tunturiryhmää ja muuta. Sinne suuntaan lähdetään sitten huomenna. Tuolla on Vuomapää, pikkusen vajaa 700 metriä korkea. Sitten katsotaan tuonne etelän suuntaan vähän, niin Vongoivan tunturiryhmä on tuolla. Se on suurin piirtein samankorkuinen kuin tämä 6,5 saakieppä. Ja on niitä tuolla Venäjän suunnallakin aika paljon tuntureita. Kyllähän täällä kelpaa. Lasketellaan alas Vongoivalta. Voi vitsi, että on mahtavaa. Palaile Vongoivalta kohti leiriä. Tästä Reututunturin itäreunalta ajattelin oikeastaan, kun tullessa kävi siellä huipulla. Aika jyrkkää meinaa vaan vähän olla. Kyllä tässä pikkuhiljaa hyvä olla teräskanteella mennä, kun on hyvä pitoutus. Kohta saa sitten lasketella pitkät pätkät leiriin. Vain tällä laskettelen. On vai pysyy pystyyn. No niin, 4. päivän päiväreissu on sitten tehty. Vongoivalla kävin kääntymässä. Sinnillä piti käydä siellä ihan Vongoivan päähuipulla, joka nyt ei sillä lailla mikään mahtava paikka ole, semmoinen pyöreä laki, mutta kävin kuitenkin, että voi sanoa käyneensä. Maisemat oli ihan käsittämättömän upeat, koska keli oli aivan älyttömän mahtava. Aurinko paistoi
ihan viimeistä puolta tuntia lukuottamatta koko ajan pilvettömältä taivalta. Ja lopussakin muutamia satunnaisia pilven retaaleita meni auringon eteen. Ensin nousin tosiaan tästä suoraan Reututunturi huipulle, mikä on aika massiivinen kyllä tunturi ja hieno paikka, ja siinä kävi muutama poromies pääsiäisajelulla täällä, ja hommissahan ne tietenkin täällä on. Jatkovat siitä sitten minne lienee. Jatkoin tosiaan itse siitä sitten vielä Vongoivalle, ja harmillistahan noilla tunturiselänteillä on se, että siellä pitää mennä aika monta pikkuhuippua ylös ja toista alas. Ylös, alas. Laskin, että noin 11 kertaa piti nousta ja laskea koko reissua aikana. Että siinä tuli kohtuullisesti noita nousumetrejä, mutta eihän se, kun ei ole pulkkaa perässä ja nousukarvat oli suksen pohjissa, niin eihän se ole kuin mennä. Ja nousukarvat on siinäkin mielessä hyvä, että ne sitten hillitsee sitä laskuissa aika paljon sitä vauhtia, että uskaltaa vähän päästellä menemään. Hieno reissu. Huomenna sitten lähdetään tästä Muoravaarakan laaksoon ja katsotaan, että mihin siellä sitten päädytään. Ja 3 päivää tässä pitäisi vielä varmaan hiihdellä, että maanantaina olisin sitten Kotosalla. Mutta semmoista, jatketaan huomenna. Hiljasta on. Tulin tuolta leiristä tähän Anterijokivarren uralle takaisin ja jatkan tästä tuonne länteen ja Muoravaarakan laakson suuntaan Akahärkäkurun kautta. Enpä ole siitä ennen kulkenutkaan, ihan mukava käydä nähdä sekin paikka. On tämä keli aika jees. No niin, 5. reissupäivä on sitten ehtoopuolella hyvinkin pitkälti jo syöty ja kaikki iltapuhat hoidettu melkein, että hampaanpesut ja nukkumaan. Joo, lähdin silloin aamulla sieltä Kurusta, missä olin 2 yötä, niin työntelemään ja 10 korvilla, kohan se oli. Ja Anterioi ylihujauksessa ja sitten sitä uraa pitkin sinne Hammaskurun suuntaan sinne länteen. Joku kilometriä siitä se sitten kääntyy hiljalleen tänne kohti pohjoista ja Akanhärkäkuru on sitten se semmonen tiukka paikka siinä, missä täytyy vähän luovia, että pääsee varsinkin ton pulkan kanssa on vähän hankalaa semmosissa tosi tiukoissa paikoissa mennä, niin siinä kyllä sitä tultiin ihan ok, että yhdessä kohtaa piti käsin laskea pulkkaa vähän niin kuin edellä ja Tampata oli niin jyrkkä kohta, ettei uskaltanut laskea. Mutta muuten oli kyllä sillä puolella
ennen Akahärkäkuru oli tunturimaisemat ja semmonen niinku kylmä ja viimeinen se ilma, ja sitten kun laskettiin tänne Muoravaarakan puolelle tänne Outamaan laaksoon, niin täällä oli niin mukavaa ja lepposaa ja lämmintä ja niin semmoista kodikasta ja turvallisen tuntusta. Hiihtelin siitä sitten tuohon Muoravaarakan autiotuvalle ja hörppäsin siinä kupin kahvia ja lukasin vieraskirja ja heti omatkin puumerkit siihen. Ja kello oli 3 vasta ja päätin sitten muutaman kilometrin vielä jatkaa tänne pohjoisen suuntaan ja tulin varmaan sen 2 kilometriä ja katselin, että tuossahan on ihan ok leiripaikka ja pistin tähän teltan. Ja tästä sitten huomenna varmaan jatkan tonne Jyrkkävaaran suuntaan ja sitten siinä tulee poroaita siellä noin 12 kilometriä ehkä tästä. Siinä teen sitten päätöksen, että käännynkö tiukasti itään ja menen Kiertämäjärven puolelle niiden vaarojen yli vai jatkanko Jyrkkävaaraan kautta siihen suuntaan ja menen sitä kautta sitten Jooseppiin. Että niin, onneksi sitä ei tarvitse tehdä tässä sitä päätöstä. Se voi tehdä sitten vasta sillä huomenna. Joo, näillä mennään ja mä sammuttelen keittimet ja pesen hampaat ja alan nukkuun. Niin katsellaanpa huomenna on 6. päivä, että mihin sitä joudutaan tai päästään. No niin, terve taas. Tässä ollaan matkalla Muoravaarakkajokea alaspäin tonne Jyrkkävaaran suuntaan ja olisiko 6 kilometriä takana tälle päivälle. Vähän semmonen pikkusen ankea fiilis, kun tavallaan reissun kohokohdat on takanapäin ja tässä on sitten siirtymistä tonne kotia kohti ja tunturit jää taakse ja kelikin alkaa pikkuhiljaa muuttuu pilviseksi ja tuuliseksi ja illaksi luvataan ja yöksi vielä aikamoista lumipyryä. Taidaan hiidellä siihen Jyrkkävaaran kämpälle ja siinä vähän fiilistellä, että katsella säät, että miltä näyttää. Jos siinä jo menee huonoksi sää, niin jään ehkä varmaan siihen yöksi ja sitten huomenna kuivin kamppeen ja tuoreen voimiin ja kämpältä lähtöhän on aina paljon helpompi, niin runnoa sitten sinne autolle. Toinen vaihtoehto on sitten, että jos se kuitenkin on iltapäivästä vielä hyvä sää siinä, niin hiihtää vielä 2, 3, 4 kilometriä, minkä nyt jaksaa ja on taas teltassa yön. Että sehän on se aamu vähän ankea, kun on lumisateinen ja tuulinen aamu, niin ei se ole herkkua sieltä teltasta lähteä touhuilemaan, mutta sehän ei ole kuin muutaman 10 minuutin homma kuitenkaan sitten se innoittava vaihe siinä, että sitten kun on taas pulkka perässä ja sukset jalassa, niin sittenhän se on ihan sama, pistelee menemään vaan. Saa nähdä, toivottavasti ei ihan hirveästi tule sitä lunta, että nyt on aika hyvä sää. Ei se nyt haittaa, sitä 5 senttiä tulee, mutta semmoinen 15, niin se alkaa tekee jo aika raskaaksi yksi etenemisen. Kaateellaan tässä pikkusen juopasen lämmintä ja syöpäsen evästä ja jatkaa sitten ainakin sinne poroaidalle, mihin on tästä joku 6 kilsaa matkaa. Ja maisemathan nyt on tämmöistä männikköä ja tämmöisiä tuossa, mutta että tämähän on tämmöistä outamaastoa nyt oikeastaan koko loppumatka voi sanoa. Semmoista. Kun meinaa ottaa voimin. Pitäis tämä Karhuvaarat päästä tästä satulasta yli. Eihän siinä ole kuin reilu 100 metriä nousua, mutta aika tiheä mettä. Pulkan kanssa kuitenkin kohtuu raskaita nämä ylämäet, mutta onneksi nuo karvat niin se kuitenkin pelastaa, että muutenhan se olisi aika toivoton tilanne. Niin melko tiheäkin tämä mettä. Ottaa pikkusen kerrallaan ja aina välillä huokasta, että se on huomiselta pois. Kävin tosiaan Jyrkkävaarassa, syöpäsin siinä vähän ja kello oli 2 maissa, niin totesin, että ei mitään järkeä jää siihen, että mä tässä 5-6 kilometriä hyvinkin saan täältä tänään vielä huomiselta pois. Se olisi huomenna ollut 20 päivä ja tämmönen ylämäki vielä, niin ainakin hyvin lähelle tämän satulan ylintä kohtaa. Muutenhan sitä voi laskea vaikka toiselle puolelle, mutta jos siellä sitten toisaalta tuulee hirveästi siellä toisella puolella. Jos nyt jonkun matkaa pääsis. No niin,
Karhuvaarojen satulaa päästyi. Puoli tuntia sai tampata tuota rinnettä. Oli se kyllä melkoinen. Ehkä raskain koko reissulla. No, nyt lähdetään sitten laskee tuonne. No niin, se alkaisi 6. vaelluspäivä ja reissu muutenkin vetelee viimeisiä tässä ja tuli vähän pitkähkö päivä tälle päivälle. Siellä Karhuvaaran päällä silloin viimeksi kun filmasin mä lähdin siitä sitten laskeutumaan ja olis kai siinä ollut leiripaikkoja, mutta aina oli jotenkin niin kova tuuli ja ajattelin, että mennään nyt vielä vähän matkaa, koska se oli tosi helppoa laskeutua. Laskeuduin, ei löytynyt mieleen sitä leiripaikkaa. Mä katsoin, no mikäs se tuossa on? No siinähän on alempi Kiertämäjärvi, että se tuli ihan hujauksessa se muutama kilometri siinä alas. Ja no sujuttelin sitten tämän Kiertämäjärven niin kuin yli toiselle puolelle ja pääsin tuulen suojaan mukavasti tämmöisen pikkuvaaran ihan reunan viereen. Tässä oli tosi hyvä, ihan kivikova hanki tässä ja ei kun siihen teltta pystyy. Ja katoin navigaattorista, eli yli 23 kilometriä tuli tälle päivälle. 14 oli siellä Jyrkkävaarassa, että mitä siinä tuli vielä 9 kilometriä huitastua, meinasin semmoista 4-5 kilometriä ehkä. No ei siinä mitään, huomiselle jäi 9 kilometriä. Oli kuitenkin onneksi sen verran paljon, että ei haluttanut enää jatkaa autolle, että 4-5 kilsaa kun olisi ollut, niin mä olisin nyt jo autolla. Ennätysajassa teltta pystyyn. Siitä kun aloitin teltan pystyttämisen, niin 35 minuuttia siitä, niin mulla oli keitin päällä täällä sisällä. Kyllä sitä oppii, tässä oli tosi hyvä paikka, kova, ettei tarvinnut kovin tuolla pehmeässä lumessa möyriä. Ja kengät on aivan likomerät. Onneksi huomenna pääsee kotiin. Tietenkin jos olisi pitempi reissu, niin olisi ollut järkevää jäädä autiotuvalle kuivattaa niitä, mutta ajattelin, että ne on 1 yö enää ja huominen. Että tietenkin ne tuolla kuivuisi, kun tuntikausia hehkuttaisi keitintä tuossa, mutta kun ei se 2,5-3 tuntia maksimissaan illassa, niin ei ne kunnolla kuivu. Hyvä, että pinta kuivuu. Mutta ei se näillä keleillä tietenkään jalat palellut, tuntuu vaan vähän inhottavalle, kun pistää märät kengät jalkaan. Mutta näin, ruokapussitkin alkaa olla jo onneksi tyhjiä, että aika hyvin laskettu. Jotakin pikkukuiva ruokaahan siellä on ja leipää ja leivänpäällisiä vähäsen, mutta muuten aika hyvällä mallilla oli tällä kertaa ruokapuolikin. Ja alan tässä sitten viimeistä ehtoollista tekemään itselleni ja koitan tässä saada yön kulumaan jotenkin. Toivottavasti nyt ei tuuli mitenkään kauheasti käänny tai muuta, mutta on mulla nyt aika hyvin kiinni tämä telttakin. Semmoista, mutta kun aamulla huitasen tuon 9 kilsaa autolle ja siitä sitten kotiin ja eipä siinä sen kummempaa. Jatketaan kevään viettoa. Joo, viimeisen päivän kirous näyttäisi tälle keväälle jatkuvan. Että vähän tämmönen räntälumi, pyry taikka sade ja vähän tuuleskelee. Onhan sitä tullut 10 senttiä vähän rapia lunta. Kaikki on niin kosteita kuin voi vaan olla. Hiihtokengät on ihan likomärät. Kyllä ne kohta lämpiää kun lähdetään liikkeelle. Aina se on viimeinen aamu, niin ei sitä jaksa niin. Ja viimeinen yö. Niin. Jaksa niin ottaa näiden varusteiden kanssa enää tosissaan. Makuupussi survoi suoraan pussia, sehän on ihan märkä, mutta en tekisi toki, jos jatkuisi tää reissu. 10 jäljellä ja vähän umpista pääsee aukoon tähän loppuun vielä, niin mikä sen makiampaa? Autolla ollaan. Ei päässyt helpolla taaskaan viimeisenä päivänä. 9 kilometriä ja kyllä oli ihan puhki autolla. Alku meni ihan kohtalaisesti vielä, mutta siellä puolimatkan kohdilla niin alkoi tökkiä niin rajusti. Ei luistanut ei mihinkään ja sitten
alkoi tarttuu suksen pohjaa aika rajusti lumi, niin irrotin sitten nousukarvat siellä 4 kilometriä ennen autoa. Ja no se ei tarttunut niin pahasti enää, mutta ei luistanut mihinkään. Sitä karvoista kuitenkin jää se semmonen tarramainen se pinta siihen sukseen. Se pitäisi puhistaa puhistusaineella, mutta pitoa oli kyllä ihan tarpeen. Oli kyllä tuskaa toi viimeinen muutama kilometri. Läpi on tultu ja 7. päiväkin saatiin hikipintaa. Auto lähti käyntiin ja eipä tässä mitään. Aurakin on käynyt, että ei tarvii jäädä sitä oottelemaan niin kuin viimeksi. Ailen tästä kotia ja seuraavia reissuja sitten suunnittelemaan, että mukava kun katoit ja viihdyit ja niin semmoista. Nähdään ensi kerran. Moi.